Kun me luovutetaan meidän päätäntävaltaa tämmöiselle jollekin organisaatiolle, ylikansalliselle organisaatiolle, niin silloin, jos nämä rajoittaa meidän itse liikaa, meidän itsemääräämisoikeuksia tai meidän perusoikeuksia, demokratiaa, niin silloin meidän pitää pystyä punnitsemaan eroamisia tällaisista ylikansallisista organisaatioista ja varsinkin, jos ne sitoo meidät kohtuuttomiin taloudellisiin lisävastuisiin. Mutta tästäkin, koska itse olen asunut suoran demokratian maassa useamman vuoden, niin totta kai haluaisin, että Natosta käydään sitten moniäänisiä keskusteluja ja sitten jossain vaiheessa, jos tuntuu siltä, että nämä koht on, se olisi kohtuuton tämä olla Natossa, jos tämmöinen tilanne tulisi, niin silloin haluaisin, että siitä jär järjestettäisiin kansanäänestys